No niin, arvoisat ystävät. Nyt saatte kuulkaas kuunnella semmoisen tarinan kuin kertomus näkymättömästä lapsesta. Ja tämä kertoo tietysti ninnistä, joka tuli näkyväksi sitten jossain vai. Tässä sitä varmaan sanotaan. Kerran pimeänä ja sateisena iltana perhe istui kuistin pöydän ympärillä puhdistamassa sieniä. Koko pöytä oli peitetty sanomalehdillä ja keskellä paloi öljylamppu, mutta kuistin nurkat olivat vajoissa. Olivat varjoissa. Myy on taas poiminut kangasrouskuja, isä sanoi. Viime vuonna hän poimii kärpässieniä. Toivotaan, että hän ensi vuonna poimii kantarelleja, sanoi äiti. Tai ainakin viinihaperoita. Toivossa on hyvä elää, huomautti pikkumyy ja nauraa kikatti itsekseen. Anteeksi. Noin. He puhdistivat edelleen ympärillään rauhallisen hiljaisuus. Äkkiä kuului kevyttä koputuksia ikkunaruutuun. Ja enempää odottamatta tuutikki astui kuistille ja pudisti veden sadetakistaan. Sitten hän piti ovea avoinna ja huusi houkuttelevasti sateeseen, tulee jo. Kuka sinulla on mukanasi, kysyi muumipeikko. Ninni, sanoi tuutikki. Lapsen nimi on Ninni. Hän piti vieläkin ovea auki ja odotti, ketään ei tullut. No jaa, tuutikki sanoi ja kohautti hartioitaan. Olkoon sitten ulkona, jos on niin ujo. Mutta eikö hän kastu, kysyi muumipeikon äiti. Mahtaako se paljonkaan haitata, kun on näkymätön? Tuutikki vastasi, tuli peremmälle ja istutui. Perhe lopetti sienien puhdistuksen ja odotti selitystä. Tiedättehän, että jos jotakuta säikyttää kovin usein, hän muuttuu helposti näkymättömäksi, sanoi tuutikki pistäen suunsa maamunan, joka muistutti pientä mukavaa lumipalloa. No jaa, niin säikytteli pahasti eräs täti, joka oli odottanut tytön hoiviinsa, vaikka ei pitänyt hänestä. Tapasin tädin ja hän oli kauha, ei vihainen. Käsittäättekö? Millainen hän voi ymmärtää? Hän on vain jäätävän kylmä ja ironinen. Mitä on ironinen, kysyi muumipeikko. No kuvittele, että liukastut limasieneen ja läiskähdät istumaan keskelle puhdistettuja sieniä, sanoi tuutikki. Tietenkin odotat äitisi suuttuaan. Se olisi luonnollista, mutta ehei. Hänpä ei suutukaan, sanoo vain kylmästi ja museltavasti. Ymmärrän, että tuo on sinun käsityksesi tanssimisesta, mutta olisin kiitollinen, ellei tanssisi ruuassa. Suunnilleen sellaista on ironia. Hyvin miten epämiellyttävää, sanoi muumipeikko. Eikö olekin, myönsi tuutikki, ja juuri sillä tavalla se täti puhui. Hän oli ironinen aamusta iltaan. Lopulta lapsen ääriviivat alkoivat häipyä ja hän muuttui näkymättömäksi. Viime perjantaina häntä ei näkynyt enää ollenkaan. Täti antoi hänet minulle ja sanoi, ettei hän todellakaan voi huolehtia sukulaisista, joita ei ole edes näe. Entä mitä sinä teit tädille, kysyi myy silmät tapillaan. Kai annoit hänelle selkään. Ironisia henkilöitä ei kannata piestä, sanoi tuutikki. Otin Ninnin mukaani kotiin ja nyt minä toin hänet tänne, jotta te tekisitte hänet jälleen näkyväksi. Tuli hetken hiljaista. Kuului vain sateen ropina kuistien kattoa vasten. Kaikki katsoivat miettivästi tuutikkiin. Puhuuko hän, kysyi isä. Ei, mutta täti sitoi kulkusen hänen kaulaansa. Tietääkseen, missä hän milloinkin on. Tuutikki nousi ja aukasi jälleen oven. Ninni, hän huusi pimeyteen. Vieno ja viileä syksyn tuoksu tulvahti kuistille
ja märälle se nurmelle levisi oven täysivaloa. Hetken kuluttua alkoi kulkuneen kiristää ulkona epäröiden. Ääni tuli portaita ylös ja vaikeni. Vähän lattian yläpuolella riippui mustassa nauhassa pieni hopeakulkunen. Ninnillä täytyi olla hyvin kapea kaula. Jaaha, sanoi Tuutikki. Tässä on uusi perheesi. He ovat toisinaan hieman hupsuja, mutta suurin piirtein oikein kunnon väkeä. Antakaa lapselle tuoli, sanoi isä. Osaako hän perata sieniä? Minä en tiedä Ninnistä mitään, Tuutikki vakuutti. Toin hänet vain tänne ja nyt minulla on vähän muita puuja. Pistäydyn jonain päivänä kysymässä, miten täällä sujuu. Hei sitten. Tuutikin mentyä perhe istui hiiren hiljaa ja tuijotti tyhjää tuolia ja hopeakulkusta. Hetken kuluttua yksi kantarelli kohosi hitaasti korista ilmaan. Näkymättömät käpälät poistivat sitä. Neulaset ja mullan sieni paloiteltiin ja relensi kulhoon. Uusi sieni purjehti ilmaan. Jännittävää, myy sanoi innoissaan. Yrittääkää antaa hänelle jotain syötävää. Tahtoisin tietää, näkyykö ruoka, kun se painuu vatsaan. Voisitteko keksiä, miten me saisimme hänet jälleen näkyväksi, isä sanoi huolestuneena. Pitäisiköhän mennä puhumaan jollekin lääkärille? Tuskin, sanoi äiti. Ehkä hän tahtoo olla jonkin aikaa näkymätön. Tuutikkihan sanoi, että hän on ujo. Minusta on parasta antaa lapsen olla rauhassa, kunnes keksimme jotain parempaa. Ja niin tehtiin. Äiti sijaisi Ninnille vuoteen itäiseen ullakkohuoneeseen, joka sattui olemaan tyhjänä. Hopeakulkusen kilinä seurasi aukkelia portaita ylös ja toi hänen mielensä kissan, joka olisi asunut kerran heidän luonaan. Äiti pani vuoteen viereen omenan, mehulasi ja 3 raidallista karamellia, joita illalla jaettiin jokaiselle. Sitten hän sytytti kynttilän ja sanoi, nyt Ninnin on nukuttava ja nukun niin pitkään kuin suinkin. Minä panen kahvin aamulla myssyn alle, että se pysyy lämpimänä. Jos sinua pelottaa tai tarvitset jotain, tule vain alas ja kilise. Äiti näki, miten peitettä nostettiin ja miten se jäi sen koholle. Pieluksessa oli pieni syvennys. Hän meni alakertaan ja etsi isoäidin vanhat muistiinpanot luotettavista kotilääkkeistä. Paha silmä, keinosurumillisyyttä, vasta virustuminen ei, äiti sen asia etsi. Viimein hän löysi loppupuolelta muistiinpanon, jonka isoäiti oli tehnyt, kun hänen käsellänsä jo oli aika vapisevaa. Jos tuttavat tulevat sumuisiksi ja heitä on vaikea nähdä. Luojan kiitos. Äiti luki läpi monimutkaisen ohjeen. Sitten hän alkoi sekoittaa pikkuninnille kotilääkettä. Kulkunen tuli kilistäen portaan kerrallaan alas ja pysähtyi joka askelmalle. Muumipeikko oli odottanut Ninniä koko aamun. Mutta jännittävin ihme ei tänä aamuna ollutkaan hopeakulkunen, vaan käpälät. Ninnin käpälät kipusivat portaille alas ja niiden pienet pelokkaat varpaat puristuivat tiukasti kiinni toisiinsa. Mutta muuta ei näkynyt kuin käpälät, ei vakuutti kaamelta. Muumipeikko piiloutui kaakeliuunin taakse ja tuijotti lumoutuneena käpäliä, jotka menivät kuistille. Nyt Ninni joi kahvia. Kuppi nousi ja laskeutui. Hän söi marmeladivoileipää. Kuppi purjehti yksin keittiön ja se pestiin ja pantiin kaappiin. Ninni oli järjestystä rakastava lapsi. Muumipeikko ryntäsi puutarhaan ja huusi. Äiti, hän on saanut käpälät. Käpälät näkyvät. Johan minä arvasin, ajatteli äiti istuessaan omenapuussa.
Isoäiti taisi kyllä asiansa. Olin aika nokkela, kun sekoitin kotilääkettä Ninnin kahviin. Mainiota, sanoi isä. Ja vielä paremmalla tolalla ollaan siten, kun hän näyttää naamansa jollakin tavoin. Minusta on masentavaa jutella henkilölle, jota ei näy ja joka ei vastaa. Psst, sanoi äiti varoittain. Ninnin käpälät seisovat nurmikolla pudonneiden omeloiden seassa. Hei, Ninni, huusi myy. Olet nukkunut kuin porsas. Milloin näytät naamasi? Olet varmaan aika ruma, koska sinun täytyy tehdä itsesi näkymättömäksi. Hiljaa, kuiskasi muumipekko. Hän loukkaantuu, hän kiirehti Ninnin luo ja sanoi, älä välitä myystä. Hän on kovaksi keitetty. Olet aivan turvassa täällä meidän luonamme. Älä ajattelekaan sitä kauheaa tätiä. Hän ei voi tulla ottamaan sinua. Samassa Ninnin käpälät alkoivat häipyä. Ne saattoivat vain nipin napin erottaa nurmikolla. Kultaseni, sinä olet aasi, äiti sanoi harmissaan. Kyllä kai käsität, ettei lasta saa muistuttaa siitä. Poimi omenoita, äläkä lörpöttele. He poimivat omenoita. Ninnin käpälät tulivat taas vähitellen selvemmäksi ja kipeäisivät puuhun. Oli kaunis syys aamu, kuonoa paleli hiukan varjossa, mutta auringonpaistossa oli melkein kesä. Kaikki oli yöllisen sateen jälkeen märkä ja värit loistivat hehkuvina. Kun kaikki omenat oli poimittu, ei ravistettu alas. Isä kantoi ulos isomman omenamyllyn ja ruvettiin valmistamaan sosetta. Muumipeikko pyöritti ja äitin täytti ja isä kantoi hillotölkkää kuistille. Pikkumyy istui korkealla puussa ja lauloi suurta omenalaulua. Äkkiä helähti. Keskellä puutarhan käytävää oli suuri läjä hilloa, jonka seassa törrötti lasisirpaleita. Vieressä seisovat Ninnin käpälät, jotka nopeasti kalpenivat ja haihtuivat näkyvistä. Jaha, sanoi äiti. Se oli juuri se tölkki, joka annetaan aina kimalaisille. Nyt kenenkään ei tarvitse raata sitä niitylle. Ja isoäiti sanoi aina, että jos tahtoo maan kasvavan, sille on annettava jokin lahja syyspuoleen. Ninnin käpälät tulivat taas näkyviin ja niiden yläpuolelle pari kapeita sääriä. Säärien yläpuolelle häämötti epäselvästi ruskea hameenhelma. Minä näen hänen säärensä, huusi muumipeikko. Onnittelen, sanoi pikkumyy omenapuusta. Hän alkaa toipua, mutta mörkö vie, miksi hänen täytyy pitää nuuskan ruskeaa mekkoa. Äiti nyökkäsi itsekseen ja ajatteli viisasta isoäitien ja tämän kotilääkkeitä. Ninni tassutteli muiden kinterellä koko päivän. Kaikki tottuivat pian kulkuseen, joka seurasi heidän askeliaan. Eikä Ninni ollut enää heidän mielestään ihan ihme eikä mikään. Illalla he olivat melkein unohtaneet hänet. Mutta kun kaikki olivat menneet nukkumaan, äiti otti laatikosta ruusunpunaisen huivin ja ompeli siitä pienen mekon. Kun se oli valmis, hän vei sen itäiseen ullakkohuoneeseen, missä kynttilä oli jo sammutettu, ja levitti sen varovasti tuolille. Sitten hän päämäsi kankaan tähteensä leviävän lettinauhan. Äidistä tämä oli hyvin hauskaa, aivan kun olisi ommellut taas nuken vaatteita. Ja kaikkein hauskinta oli, ettei edes tiedä, oliko nukella keltainen vai musta nukka. Seuraavana päivänä Ninnillä oli mekko päällään. Hän näkyi jo ihan kaulaa myöten ja tuollessaan alas aamukahville. Hän niesi ja piipitti. Kiitos. Kiitoksia paljon. Kaikki ällistyivät ja häkeltyivät niin, etteivät kyenneet sanomaan mitään. Sitä paitsi Ninnin kanssa puhuessa ei oikein tiennyt, mihin katsoisi. Tietenkin jokainen yritti kiinnittää katsensa hiukan yläpuolelle, missä oletti Ninnin silmien olevan.
mutta katse nipsahti ja yhtenään alaspäin siihen, mikä näkyi, ja se tuntui epäkohteliaalta. Isä kakisteli kurkkuaan. Onpa hauskan havaita, että sinä näytät tänään enemmän, hän aloitti. Mitä enemmän näemme, sitä iloisemmaksi tulemme. Myy nauroi ääneen ja paukutti lusikalla pöytään. Hyvä, että olet alkanut puhua, hän sanoi. Jos sinulla yleensä on jotain sanomista, osaatko jonkin kivan leikin? En, piipitti Ninni, mutta olen kuullut, että on sellaisia, jotka leikkivät. Muumipeikko oli ihastuksissaan. Hän päätti opettaa Ninnille kaikki osaamansa leikit. Kahvin jälkeen he menivät kolmisin joelle ja aloittivat, mutta Ninni osoittautui aivan mahdottomaksi. Hän niksautti ja sanoi vakavasti. Totta kai, ja miten hauskaa, ja tietenkin, mutta koko ajan toista tuntui, että hän leikkiä vain suuresta eikä huvikseen. No mutta juokse, huusi Myy. Etkö osaa edes hypätä? Ninnin kapeat säädet juoksivat ja hyppäsivät tyttelevaisesti. Sitten hän seisoi jälleen hiljaa käsivarren riipuksessa. Tyhjä kaula aukko kulkusen yläpuolella näytti kummallisen avottomalta. Odotatko sinä kehuja vai huusi Pikku Myy? Eikö sinussa ole yhtään puhtia? Haluatko, että annan sinulle selkään? Häh? Älä anna, Ninni piipitti nöyrästi. Ei hän osaa leikkiä, Muumipekko mumisi norona. Hän ei osaa suuttua, sanoi Pikku Myy. Se hänessä on vikana. Kuule, Myy jatkoi ja meni aivan Ninnin eteen ja katsoi häntä uhkaavasti. Sinä et saa ikinä omia kasvojasi, jos et opi tappelemaan, usko pois vain. En tietenkään, Ninni myönsi ja perääntyi varovasti. Ei se siitä parantunut. Lopulta he eivät yrittäneet opettaa Ninnille leikkiä. Eikä hän pitänyt hauskoistaan tutuistakaan. Ei naurattanut koskaan oikeastaan oikeassa kohdassa. Hän ei ylipäätään naurannut ja se masensi he kertojan. Hänet jätettiin siis rauhaan. Päivät kuluivat eikä Ninnillä ollut vieläkään kasvoja. Kaikki tottuivat näkemään hänen ruusunpunaisen lenninkinsä vaeltavan Muumipeikon äidin perässä. Heti kun äiti pysähtyi kulkuuseen, kilinä loppui ja kun hän lähti liikkeelle, se alkoi jälleen. Jonkin matkaa mekon yläpuolella keikkui ilmassa suuri ruusunpunainen rusetti. Se näytti hiukan kummalliselta. Äiti juotti yhä Ninnille isoäidin kotilääkettä, mutta mitään ei tapahtunut. Viimein äiti luovutti ja ajatteli, että olihan tässä maailmassa selvinnyt moni muukin, jolla ei ollut päätä. Ja ehkäpä Ninni ei ollut erityisen kaunis. Näin jokainen sai kuvitella tytön millaiseksi hyvä halusi, ja se voi toisinaan piristää seurustelua. Eräänä päivänä perhe oli menossa metsään läpi hiekkarantaan. Vene piti vetää talveksi maihin. Ninni kulkea kilisteli tapansa mukaan heidän perässään, mutta kun tultiin rantaan, hän pysähtyi äkkiä. Sitten hän heittäytyi vatsalleen hiekkaan ja alkoi kitistä. Mikä Ninniä vaivaa? Pelkääkö hän jotain lisäksi? Ehkä. Hän ei ole ennen nähnyt merta, arveli äiti. Hän kummartui alas ja kuiskasi Ninnin kanssa. Sitten hän oikasi selkeästi ja sanoi. Niin, tämä on ensimmäinen kerta Ninnin mieltä. Meri on liian suuri. Kaikista tylsimielisistä lapsista aloitti Pikku Myy. Mutta äiti katsoi hänen ankarasti ja sanoi, itse voit olla tylsä mielinen. Vedetään nyt veneen maihin. He menivät laituria pitkin uimahuoneeseen, jossa Tuutikki asui ja koputtivat oveen. Hei, sanoi Tuutikki, miten näkymätön lapsi jaksaa? Enää puuttuu vain naama, isä vastasi. Hän on parhaillaan vähän levoton, mutta se menee varmaan ohi. Voitko auttaa hiukan veneen vetämisessä? Sehän on selvä, sanoi Tuutikki. Kun vene oli vedetty rannalle ja makasi köli ilmassa, Ninni oli tassutellut vesirajan asti ja seisoi hievahtamatta märässä hiekassa. He antoivat hänen olla rauhassa.
Äiti istuutui laiturille ja katseli veteen. Hyi, miten kylmältä se näyttää, sanoi. Ja sitten hän haukotteli hiukan ja lisäsi, ettei mitään pitkään aikaan ollut tapahtunut mitään jännittävää. Isä iski silmää muumipeitolle, virnisti leveästi ja alkoi hiipiä hitaasti äidin taakse. Ei hän tietenkään aikonut heittää äitiä veteen, niin kuin oli tehnyt ennen äidin ollessa nuori. Ehkä ei edes pelästyttä, vaan ainoastaan huvittaa hiukan lapsia. Mutta ennen kuin hän ehti perille, kuului kirjahdus ja punainen salama lensi yli laiturin. Isä ulvahti ja pudotti hattunsa mereen. Ninni oli upottanut pienet näkymättömät hampaansa isän häntään ja ne olivat terävät. Hyvä, hyvä, myy uusi. En olisi itse osannut paremmin. Ninni seisoi laiturilla ja punaisen otsatukan alta näkyivät vihaiset kasvot ja pieni pystyneinä. Hän sähisi isälle kuin kissa. Uskallappas vain heittää hänet suureen kauheaan mereen, hän huusi. Hän näkyy, huusi muumipeikko. Hän on suloinen. Vai muka suloinen, sanoi muumipappa. Tutki purtua häntäänsä. Tyhmin hupsuin ja virheellisimmin kasvatettu lapsi, minkä milloinkaan olen nähnyt. Oli hänellä sitten pää tai ei. Isä laskeutui laiturille ja yritti onkea kepillä hattuaan merestä. Mutta miten ollakaan, hän liukastui ja molskahti päälleen veteen. Hän pulpahti heti pinnalle, seisoi pohjassa kuonoveden yläpuolella ja korvat täynnä liejua. Voi, huusi Ninni. Miten hassua, miten ihmeellistä, hän nauroi niin, että koko laituri tärisi. Hän ei tietenkään ole nauranut koskaan ennen, Tuutikki sanoi hämmästyneenä. Minun mielestäni te olette muuttaneet lapsen niin, että hän on pahempi kuin pikku myy, mutta pääasia sentään on, että hän näkyy. Se on kokonaan isoäidin ansiota, sanoi äiti. Että näin.